No, mä oon Jari Kepa Kettunen ja mä voisin kuvitella, että mä oon enemmän tämmönen niin kuin all-around rumpali. Toki tässä vuosien varrella on tietysti jotkut asiat vienyt tiettyyn suuntaan, että tietyt asiat on painottunut tässä hommassa, että tuommoinen itselle rakas lähtökohta, tuommoinen roots-homma, sieltä Beatles, Ringo on minun mielestä pop-historia yksi kovimpia rumpaleita edelleen, niin ehkä se on tässä tullut sitten viime vuosina enemmän niin kuin tapetille, ja se on ollut jokin tämmöinen rakas lähtökohta asioille. Sanoit, jos alusta lähtisi silleen, mulle merkittäviä oli T.T. Oksala, tuottaja. Se oli hauska tapaaminen, kun mä olin tullut Helsinkiin, kaikki pelotti lähinnä ja sitten en tuntenut ketään. Ja olin vielä, mikä oli, ja tästä mä olin hirveän ylpeä IT myöhemmin, että kun soittaminen vaan kiinnostaa, ei sillä rahalla ollut merkitystä siinä mielessä, eikä vieläkään, jos musa on aina ollut eellä. Niin sitten halusin yhteen bändin, kun mä kuulin, miten ne soittaa. Ja ne ehti rumpaleja ja tulivat kysymään muuta, tietysti kun mä jonkun, mä sanoin, että tiedän, jos pääsen porukoon, niin mä tuun. Ja sitten mentiin Kultsan kuppilaan, se oli ehkä maanantai tai tiistai-ilta, ei ketään. Ehkä yksi kävi katsomassa tai jotakin, oli saakelin kiva soittaa ja se soitettiin. Ja sitten yhtäkkiä sitä baarin varjosta tulee semmoinen hammaspeikon näköinen kaveri, ehkä vähän Guinness pelähtää ja muuta. Ja antaa mulle lapun ja sanoo, että soita tähän numeroon huomenna. Ja mä olin lähinnä kaossa, että mikäs on Vuorenpeikko tuo oli. Ja lähti pois ja mä aloin kasata kamoista muut bändin kamerit, kun oli Helsingistä, että mitä se sanoo. Mä sitten, en mä tiedä, että se on joku. En suurin piirtein sanonut spurruku, mutta että en mä tiedä, ei mitään. Sanoi, että mitä se sanoo, jätkätti vaan. Sitten mä sanoin, se jätti lapun, että pitäisi soittaa. Sanoi, että etkö sä tunne oikeasti ketään. Mä sanoin, että se on T.T. Oksala. Mitä helvettä, kun tuo T.T. Oksala. No seuraavana päivänä soitin ja sitten oltiinkin jo Finvoxilla. Ja sitten seuraava vaihe, oltiin Windmilleinissä Irlannissa U2:n pajalla vääntämässä levyä hänen kanssaan. Mikä oli ihan järkyttävä tajuta yhtäkkiä, että okei, Olvin takana oltiin vähän aikaa sitten, nyt olisi tässä tämä sama paja, missä Larry J. Mullen on soittanut. Yritän nyt imitoida jotenkin tämä homma, että kuulostaa se uskottavalta, ja olihan se ihan mahtava, se oli eka. Ja sitten sen jälkeen tuli oikeastaan tämän TTn jälkeen, sitten oli ihan mahtava Maijäsen Pave, mikä oli ihan järkyttävän kiva. Pavo on niin kova, että ei mitään rajaa, mä opin paljon, se musiikallisuus on tähän edustaa. Suomen viihdehistoriassa ja rock-puolella kanssa niin on ihan vertaansa vailla. Mä opin paljon. Ja seuraava pykälä sitten oli Albert Järvinen. Albert Järvisen bändissä sitten runnit ja levyt. Ja se oli valtava kiva kanssa, hyvin opettava. Sitten oli ekat semmoset isot. Ja no sitten siinä oli välillä, mutta mä niin kuin muhaillut semmoinen jazz-bändi, jolla voitettiin. Sitten oli siihen aikaan näitä kiinnipaaria. Käytiin edustamassa Suomea sitten tuolla Karolivarissa ja voitettiin vielä sielläkin. Sitten se oli kiva ja saatiin pienet runnit. Ne oli ne ensimmäiset. Sitten tuli Finvox. Siellä istuttiin, tehtiin levyjä aika paljon silloin 90-luvulla. Westerlundin Kaiden ja muutama muun kanssa. Että aika paljon istuttiin siellä silloin. Ja sitten seuraavia bändejä, Animin ja T-Bone. Se oli kiva, tosi kiva. Kiva ajaa ja Esankista tehdä. Ja sitten tuli Wigwam. Ja sehän oli valtava oppikoulu musiikista. Ja mitä kaikkea, paljon tuli kaikki. Sitten oli Riku Niemi orkesteri, Riku Olkansa, se bändi on ihan mahtava. Niin se hyvä oppikoulu kaikesta. Ja sitten pääsin noihin Vantaan viihdeorkesteriin ja kaikki Suomen kaikki nuo tuommoiset kaupunginorkat tuli kouluttua läpi. Ja sain olla mukana semmoisessa komppiryhmässä, mikä sai nimeen. Eli meitä tilattiin komppiryhmänä sitten eri kapujen toimesta sitten ja orkestereiden toivomuksesta, mikä oli ihan mahtava. Eli oltiin, meidän nimi oli Markun komppi, eli Jonssonin Markun komppiryhmä. Ja jotenkin mä tunsin suurta ylpeyttä saada olla mukana tässä porukassa, kun oltiin esimerkiksi keikalla, niin satuin vain kuulemaan, oli oven takana, niin joku kysyi huolissaan, ehkä jousisoittaja tai joku kysyi huolissaan, että no ketäs tänne tulee nyt sitten. Niin joku sanoi, että Markun komppi tuli, niin sitten aina sitten ei ole mitään hätää. Jotenkin tunsin suurta ylpeyttä tällä hetkellä veljestä ja itsestäni, että saa olla mukana tässä. Ja sitten tässä on ollut Salo, Heikki Tulipalo, Laura Sippola, Tuki ja sitten mitä kaikkea.
Janne Louhi, Vuoren bändit ja sitten on omat prokkikset, missä mä soitan sitten kitaraa ja toin myös säveltäjä ja noin. Se on ollut hyvin opettavaista. Ja tästä nyt jää, en muista kaikkea, nyt ehkä jää jotakin pois, mutta toivottavasti kukaan ei tykkää huolta. Kyllä se tarkoittaa minun mielestä ovelasti semmoista vähän henkinen tila. Sanotaanko sillä lailla, ja mitä se tuo, että kun sä keskityt ja rauhoitut asioiden äärelle, se tuo sulle tuota teknistä osaamista, totta kai varmuutta, ja ennen kaikkea sä, myös se on soundikysymys, mikä on soittipa nyt sitten tyylilajien mitä tahansa musiikkia, niin se on tärkeä soundi, se sinun yksi isku. Ja kun sitä ruvetaan alussa sitten tekemään, jos kun vähän tuosta puhuttiinkin, niin miksi ei sitä yhtä iskua ottaa sitten niin hyvin haltuun, koska se on se sun soundi, se, että sinut tunnetaan siitä, sinut muistetaan. Jos sä soitat peltiin sen yhden iskun, niin kuin Peteen Renskinen neuvo, tai sitten snareen, ja soitat sen joka paikkaa huolellisesti, niin se on iso asia. Eli se on henkinen tilanne, se on tekninen asia, se on positiivisella tavalla kontrolliasia. Ja tuota, se antaa sulle tuota, semmoista valmiutta tavallaan niin kuin settirupanjankin, ettei jää ainakaan jonkun, jos tarvii nopeasti soittaa tai mitä, niin ei jää tekemättä sen takia, että se ei sieltä tulisi. Että se et jää niin kuin tekniikasta kiinni. Että se on monisäikeinen siinä mielessä, mutta ehkä se voisi kirjoittaa silleen kaikissa tässä mielessä, se on henkinen tila, jossa on hyvä olla ja sulla on hyvä kontrolli ja soundi, etkä sä purista, etkä rivi mihinkään suuntaan. Kyllä se varmasti, joku sanoo, että on helppo soittaa hiljaa, että kun joo, että okei, mutta se on minusta se on paljon vaikeampi tuota, koska sun täytyy, ensinnäkin just niin sanotaan, mitä se tuo se hyvä tekninen varmuus, se rauhoittaa sinut. Sulla on luja usko ja varmuus siitä, että sä saat niin kuin eri volyymilla aikaan eri asioita helpommin. Ja kun ajatellaan tilanteita esimerkiksi noissa kaupunginorkan tilanteissa, joskus oltiin Kuopiossa ennen keikkaa, hajoakin yllättäen kaikki mikit, jostain syystä se mikkisysteemi ei toimi, joten vetää akustisesti. Ja kun sinun pulttikaveri on tuossa viulla, niin tarkoittaa, että sinun pitäisi olla yhtä vakuuttava sillä nolla volalla, kun se vetäisi kuin lujaa. Eli sulla on ne ääripäät hallussa ja se kontrolli säilyy, se ei häviä sieltä. Ihan niin kuin joka ikisessä iskussa pystyt kontrolloimaan sitä, niin sä pystyt kontrolloimaan täydellisesti niin kuin sitä hiljaista iskua ja vähän lujempaa tarvittaessa. Mutta ennen kaikkea se balanssi ja kaikki, sulla on se kontrolli niin, kuin niin jyrkkä ja hyvä ja usko siihen, että okei, mä soitan niin, sitten tää tulee ehkä vähän PA-asta ja nyt se kuulostaa isolta, kun mä teen sen näin. Ja sä pystyt kontrolloimaan niin kuin joka ikistä iskua sillä volumella. Esimerkiksi se on yksi iso asia mulle ainakin. Ja sitten tosiaan vielä se teknisessä mielessä, mikään ei jää tekemättä sen takia, että eikä päivät liiku. Kyllä se oli, mua kiinnosti ihan älyttömästi se pikkurumpu asia sen jälkeen, kun mä pääsin jyvälle siitä. Mä kaivoin itse kaikkea muuta, löysin Paniritsin kirja, oli ehkä ensimmäinen ja siellä oli mainittu rudimentta ja muuta, mutta sitten kun pääsi mä olin niin kauhean iloinen, mä pääsin Karvosen Jartsalle oppilaaksi sitten aikanaan, kun tuli Okeille, ja siellä pamahti kirja, vihreä kantinen kirja, jossa lukee Naare, ja siitä raapimaan. Kyllä se oli sillä sekunnilla selvä, että näitä nuo jäbät käyttää, no mestarit, ketä itse kuuntelin ja rikkaan, että ne vetää niin kuin, tähän kuulostaa niiltä, ne treenit. Se oli mulle niin kuin itse herännyt, että nyt äkkiä haltuun. Ja mä treenasin ihan hirveästi, niitä treenaa edelleen. Aina ennen kuin mä alan, se minun warm-up-treenejä, mä soitan kaikki rudimentit silleen vaan, ihan vaan, että herättelen. En nopeasti eikä mitään, mutta soitan ne kevyesti. Ja pidän huolta siitä, että en purista, enkä tee mitään, mikä aiheuttaa minkäänlaista kivistystä mihinkään suuntaan, kun se on ennen warm-upia. Mä saan warm-upia, sitten hyvä, että mä soitan kaikki, noin 20, montako niitä, minun rudimenttimäärä taitaa olla 32 tai jotakin, muutamat ylimääräiset. Niin soitan ne. Se on minun ensimmäinen joko vispilöillä tai sitten kapuloilla. Ja tuolla kerrostalossa mulla on nyt ollut pädi ja sen päällä vielä pyyhe kaksinkerro, että mä en alakerran hirveän kivaa mummoa hirveästi häirihtisi. Ei hän ole tosin maininnut mitään, ystävällisesti aina on hymyillyt, vaan että ei ole vielä ollut mulle äkäinen mistään.
Mutta että se kaksi kierrosta pyyhettä tekee tosi hyvää, koska täytyy soittaa kaikki iskut nätisti ja selkeästi puristelematta niin ollenkaan. Se on se mun lähtökohta. Ja Nardo oli mulle hirveän tärkeä se kirja. Ja mä sitä soitin kyllä tosi paljon, soitan edelleen niitä rudimentteja, jotka ja siinä järjestyksessä, no joo, taitaa olla järjestyskin sama mikä on siinä. Juu, kyllä tulee. Yksi semmoinen, kun mä olin silleen, treenasin niitä tosi paljon ja huolellisesti omasta mielestäni. Ja sitten yleensä tuossa skeneessä, missä mä oon pyörinyt, niin mulla ei ole hirveästi ollut ongelmia, etteikö saisi soitettua sitä asioita, mitä vaaditaan. Yksi ainoa kerta oli yksi viihdebändin, muista mikähän bändi se oli, mutta ruotsalainen kapu. Ja se toi joku ruotsalainen teos se oli, ja siinä oli virvelinraita, ja oli nimittäin flämiä aika sakeena, kun se oli 16 osa pätkiä. 4/4 tahtia, mutta meni niin kuin peräkkäin tämmöisiä pitempiä pätkiä flämejä. Ja mä ajattelin silloin, okei, vuorokielä, ei jumaan kautta, en mä kerkeä niin kuin soittamaan millään. Ja sitten mä varovasti kysyin sieltä kapulta, että onko tarkoitus soittaa nämä kaikki vai osa näistä. Niin kuin, juu, soitat vaan niin kuin lukee. Vaat jes taas. Ja ei muuta kuin kämpille. Ja sitten mä mietin, että okei, nyt antaa Jari Alavi periksi. Ei soita kääntäen sitä vaan samalta puolen. Mutta kun volume oli vielä, että oli 2 P:tä siinä alussa. Ja jos lähdet yksin sillä flämillä, niin se oli lähinnä niin kuin silleen vatsahaavan paikka. Mutta ei muuta kuin tavallaan siihen lähelle reunaa. Ja tietty vähän virettä, ehkä vähän mattoa vielä vähän löysemmän, että se antaa periksi pikkusen. Ja kahden virityskulmien välin keskelle tuohon nätisti ja kapulaa vähän syvemmälle, käistä ja vähän enemmän tuohon sitä pelivuoraa, niin kuin volyymillisestikin ehkä. Ja sillä mä sain sen mennä, mutta kyllä mä silloin harjoittelin yhdeltä puolen sitä. Ja, mutta se meni hyvin, koska mä hikin kautta päältä ja mä katsoin ensimmäisen 800 jälkeen, niin kaveri näyttää peukkoon, että okei, tästä selvitään jotenkin taas ehkä. Paha, siellä on muutamia, okei, no ihan perus paradigmia totta kai, sitten sai kompit ja kaikki, tai sitten ne 4 paradigmin vaihtaria, niin niiden kombinaatiot, sanotaanko, se on ehkä tärkeä, voisi sanoa, jos pitäisi valita tuolleen, tärkeitä siellä on hyviä. Mä tykkäsin niistä flämeistä sen jälkeen, kun mä en pelännyt enää sitä nopeatakaan. Se oli hyvä, että flam tap, mä tykkäsin kovasti. Ja okei, paradigmi, mutta sitten ne ehkä ne kimpat. Ja tupla, nuo roolit on kivoja aina ollut. Se on ihan joku six stroke rooli, jos pitäisi sieltä valita, olisi tietysti ehkä yksi rolleista. Ja single, totta kai, se on niin voimallinen ja primitiivinen. Sillä saa paikat tutisemaan, se on hyvä. Mutta ne kombinaatiot, koska ajatellaan, siellä oli joku esimerkiksi vilahtaa, joku Korean biisissä vilahti esimerkiksi, mikä se oli, CAD soittaa 2 tämmöisen rudimentin kombinaatio, että otettiin vaikka ekasta se eka puolikas ja sitten kolmannesta toinen, että saatiin aikaan tiettyjä kombinaatioita, niin ne oli kivoja. Niihin mä sotkeuvin ja olen kiusannut oppilaitakin, että tehkää omat kompit ensi kerraksi, joku versio näistä, että mitä tulee mieleen, soittamalla vaan oikein käden haitsuun ja aseman virveli tai päinvastoin. Olisi pakko sanoa 2 asiaa. Joo, eli ensimmäinen oli se Peter Erskinen, se yhden iskun asia. Hän soitatti symbaalia tosiaan, sanoi mulle, seison hänen vieressä, että soita tällä tempolla 4 osia, voitaisiin saada samaa ääni kuin hän saa nyt tässä. No mä sanoin, että jep, helppo homma, annapa tän. Ja liipasin ja 2-3 iskun jälkeen alkoi pupille venää, että miksi tämä kuulostaa tältä, mitä tapahtuu. Ja sitten hän hymyilee ystävällisesti ja sanoi, että ei mitään hätää, kuunnellaan vielä. Hän soittaa ne uudestaan edesot ja mä ajattelin, että nyt tarkkana, skarppaa ja ei toimi. Ja mä olin hämmentynyt ja hän hymyili ystävällisesti ja sanoi, että ei mitään hätää, se on hyvä, että sä kuulet sen eron. Ja tässä kohti vielä tosiaan se tilanne, että miksi et nyt harjoittelisi tätä yhtä iskua hyvin, koska se on se sinun soundi, se sinut muistetaan ja tunnetaan mahdollisesti. Ja tämän jälkeen joka isku rumpuihin tai mihin tahansa, niin
on jo eri kuulunut niin kuin sä kuulet ja osaat kuunnella sitä. Ja se on ehkä yksi isoimpia. Ja sitten sanotaan, niin kuin, jotka liittyy tähän vahvasti siihen soittamiseen, on pakko pari juttua sanoa, että ajatellaan, sun pitäisi ymmärtää siinä tilanteessa, mitä sä oot tekemässä, mitä sä kerrot. Että sä ajatellaan, jos on kitara, piano, viulut, mitä tahansa, niin he ovat niin kuin tarinankertojia tavallaan. Ja sinun pitäisi pystyä rummulla ilmentämään sitä samaa. Eli et sä soita pelkästään rumpuja, sä kerrot sen tarinan, sä tuet sitä tarinaa. Ja tuo Wigwam-oppikoulu oli mulle kyllä kova, eli yhkään biisi ei alkanut ennen kuin oli katsottu teksti. Jos tekstissä sanotaan karikoidusti, että on yö ja on hiljasta, niin tuskin sä ehkä kahdella pahat niin kuin dynobit pelillä oikein ravakasti kahta bassaria sillä kohtaa, kun taas toisessa kontekstissa se olisi just niin kuin se pitäisi olla. Mutta niin kuin karikoidusti sanottuna, että sä kerrot sitä tarinaa, sä oot samalla lailla kertomassa kuin kaikki muutkin. Eli se, mitä sä oot niinku tekemässä se tarina, se on niinku tärkeä, että sä soitat sen mukaan, etkä niin, että sä ajattelet, että film numero 25 tai paradit tähän, unohat ne kaikki, soitat sitä biisiä, niin kuin tää on klisee sanoa, että soitat niinku sitä biisiä ja musaa, mutta tässä tapauksessa se oli hirvittävän iso asia. Ja miten paljon siinä tulee rumpujen soittoon, tavallaan jos sä opit sen biisin B-osan tekstin esimerkiksi, sulla on siinä jo se tempokin valmiina, et sä tarvii klikkiä tai mitä, jos sä opit joku, missä on eniten tekstiä, missä koet sen, tempo on siinä. Ja kun sä lyöt sen käyntiin, niin se on aina niin kuin jotenkin oikeasti niin kuin sitä asiaa heti. Se oli toinen. Ja sitten yhdet parhaita rumputunteja antoi Pentti Lasanen. Ja se oli niin kova silleen, että mä olin hirveäksi kiinnostunut Erkki Valasteesta esimerkiksi. Sitten meillä on paljon muuta, Ilpo Kalliot, kaikki henkilöt, joihin kanssa hän on tehnyt työtä. Niin no sanotaan nyt vaikka niinkin yksinkertainen juttu, joka ei ole yksinkertainen juttu, esimerkiksi vaikka valssi. Että miten se kompataan, miten siihen pitäisi suhtautua siihen grooveen. Siinä on oma juttusa. Eli yksikään valssi ei mene kolmeen, ne on kaikki kuute. Ja sinun pystyy silleen komppaamaan. Jos sinä komppaat liian lyhyenä fraaseja, niin sinun ajan eillä. Sinun pitäisi kuunnella, taas kerran tullaan siihen, kuunnella se musa ja ne fraasit, miten ne menee. Ja vaikka tangokin, ei se ole kahden tai yhden, tai se on enemmän 4 tai 8 tai 5. Niin rumputunteena voisi kiteyttää äkkiä. No paljon muutakin on tullut toki, mutta tämmöiset isot linjat oli ehkä, no mä annan tuolle nyt mieleen. Keskity. Joo, tuossa niin kun mulla meni sillä lailla, mä huomasin, että mulla oli yksi vahinko jossakin kohti. Mä rupesin tekemään semmoista, kun blokkasi jonkun jutun, niin mä kun sä kuulet jonkun jutun, niin mä kirjoitin äkkiä sen pohjalta, että mitä mä kuulin, että tavallaan tuli, että miten mä itse soittasin sen. Ja kun mä olin ottanut siitä kaikki irti, sitten mä katsoin, että mikä se oikeasti on, ja sain mahdollisesti sitä lisää siihen omaani. Mutta mä olin tavallaan muokannut siitä oman kuvan siitä klikistä, joka oli joku toisen soittama. Ja joskus tuntui, että mä en saa millään tulemaan sitä toisen soittamaa klikkiä niin kuin silleen sujuvasti. Että se oma muokkautui semmoiseksi, niin kuin sitten, mikä oli oma sanavarasto. Ja kyllä siellä on yksi semmoinen, mulla on semmoinen yksi, se tuli itse asiassa, onko se Mad Hatter-levyllä, Cad soittaa pitkään tuolla yhden soolo-albumista Tomi Bassari häröö pitkän palaan. Mä ajattelin, että Jumalan kautta kova juttu, noin pitkään se paisuttaa ja tekee, antaa vaan mennä siihen. Sitten kun se lähtee, niin sehän on niin kuin taivas alkeen sen jälkeen. Ja mä koitin sitä sitten myöhemmin sitä, että saisinko mä toimimaan sen hänen, mutta mulla on jo niin vahvasti se oma käännös siitä, että se toimii, se on semmoinen, oikeakätisenä toimii minun mielestä hirveän hyvin, se on semmoinen, niin kuin se menee tavallaan, siinä on niin kuin 9 iskua, jotka jaetaan sen 9 lisäksi 6 ja 3 sarjoihin, jolla käännellään sitä sekvenssiä. Ja se jää elämään. Siitä on joskus joku kysynytkin siitä, mikä se juttu on. Tommi Rautiainen. Sanotaan vielä, että tämä
meillä on tämä Nardin alajaosto täällä, nyt se on ihan järjettömän hieno asia. Ja sitten ihmiset, niin ei pelätä mitään, mennään mukaan ja opitaan. Koska se on hullua heittää oppi ojaan. Otetaan kaikki, mitä annetaan, ja tämä on ihan mahtava mahdollisuus. Meillä on tämmöisiä kavereita, joilla on tästä tietotaitoa, niin miksi me ei oteta sitä käyttöön rohkeasti vaan.